Hiirastorstaina muistetaan Jeesuksen viimeistä iltaa. Jeesus tiesi kuolevansa ja halusi viettää viimeisen iltansa kutsumalla opetuslapset hänen kanssaan yhteiselle pääsiäisaterialle. Pääsiäisaterian jälkeen Jeesus asetti ehtoollisen. Ehtoollinen ja sen muistaminen onkin kiirastorstain ytimessä. Ehtoollinen on meidän yhteytemme Kristukseen ja toinen toiseemme. Pääsiäisaterian jälkeen yksi Jeesuksen opetuslapsista, Juudas, kavalsi Jeesuksen, kun roomalaiset sotilaat tulivat ja vangitsivat Jeesuksen. Tämä merkitsee Jeesuksen matkaa, ristin tien alkamista, vangitsemisillasta kohti pitkäperjantaita ja Golgatan ristiä.